Tulin mä sparoilla ensin Kuttaseen, olin mä kun pari viikkoa siinä talossa. Pikkutalo oli vielä. Siinä oli omaa perhettä jo 5 hengen perejä. Sitten meitä vielä oli monta. Joo, ja niin me lähimme sitten ja tulimme Leppäjärven sitten. Siinähän me olimme kevään saakka, kun siellä oli kaikki evakossa, niin me saimme yhden talon sitten sen Aapo Leppäjärven talon asuttavaksi. Joo. Ja sitten me keväällä lähimme ennen kuin lumet suli, niin Pöyrisjärviä kohti. Joo. Mikä sinne oli mennä, kun ei ollut poltettu eikä mitään. Kaikki ruvat oli matkassa. Meillä ei ollut semmoisia ongelmia, kyllä meillä oli ruvaa kyllä itsellä. Ja sitten oli täällä, kun ne lähti evakkoon, niin ne antoi niitä kunnanruokia sitten vielä voita ja jauhoja ja semmoisia oli. Joo. Että ne pärjäs senkin puolesta jo leivän puolesta siellä voimassa. Joo. Ja itsellä oli kalat ja lihat sitten. Joo. Vai semmoisen? Joo, joo. Ja sittenhän se tuli se jälleenrakennus. Niin kuin vuotta myöhemmin mekin rakensimme tuohon hettaan sen hirsitalon. Poja nuti Näkkälästä, sillä oli kehä. Pääsimme niin kuin parin vuoden päästä jo siihen asuun.